Kyllä se on nyt semmonen juttu, että on aikamoinen pyöräkuume iskenyt ja nyt on kyllä pakko joku pyörä hommaan, niin mennään katsomaan noita vähän. Mitäs meillä täällä oikein on? Ei saakeli. Täällähän on niinku pelkästään näitä kategorioita niinku miljoona. Ja merkkejä. Ja malleja. Mistä ihmeestä mä voisin tietää, mikä olisi se mun juttu? Se on Mirppa tässä morjesta ja tervetuloa Koeajelun puolestasi sarjan ensimmäiseen jaksoon. Eli ajattelin aloittaa nyt tämmösen sarjan, missä käyn läpi erilaisia pyöriä ja ehkä autojakin ja sitten sen perusteella niin teidän olisi ehkä helpompi katsoa, että jos et ole vaikka koskaan ajanut mitään moottoripyörää, että mihin tavallaan suuntautuisi, että kiinnostaako enemmän tommoset customipyörät vai kyykyt vai ihan mitkä tahansa, että noita kun on niin moni erilaisia, niin varsinkin niin kuin aloittelevalle motoristille se on varmasti hankalaa. Ja hintakin voi leijua siellä vaikka muutamasta tonnista 30–40 000, niin sit tietysti siinä ihan mielellään tietää, että mistä maksaa. Niin, ei mitään, hei, käydään kattoo tää video ja se on moi! No joo, nyt vois käydä sitten tätä pyörää vähän läpi. Elikkä kyseessä on Ducati Panigale V4S 2018 vuoden ja tää on 1100 kuutioinen V4 moottorilla varustettu tämmönen muoviluoti. Ja moottorista tehoa tulee 215 heppaa ja pyörän paino ilman nesteitä on 173 kiloa. Eli teho-painosuhde pitäisi olla aika kohillaan. Ulkonäköpuoli tässähän on aika viimeisen päälle. Ehkä melkein uskaltaisi sanoa, että yksi kauneimpia, ellei kaunein kyykkypyörä, mitä on ehkä koskaan valmistettu. Älyttömän hyvän näköiset nämä valot tässä. Tosi tommoset niinku kiukkusen näköiset. Niinku tän pyörän henkeenkin sopii. Semmosia kivoja juttuja, mitä tästä pyörästä löytyy, niin rembostylema, etujarru molemmin puolin tietysti. Eli todellakin pysähtyy tää laite sitten kun siihen on tarvetta. Ja sitten sen lisäksi tässä on aika paljon hiilikuituosaa laitettu. Tämmönen tankinsuoja, ton alla on akku. Ja sitten täällä takalokari on kans vaihdettu hiilikuituiseksi. Tosi hyvän näköinen. Hiilikuitu löytyy myös täältä edestä, etulokasuojasta. Sitten tähän on laitettu SPK One Racing Bikes, tommonen hiilikuituinen penkki. Ja sitten tämmönen munanmurskaaja. Aluksi kun ajoin tolla, niin oli vähän silleen, että en tiedä oikein tykkäänkö, mutta nyt se on aika kiva, kun se on tottunut. Se pakottaa ton ajoasennon aika hyväksi. Niin tulee istuttua hyvässä paikassa vähän niinku väkisinkin, niin se on kyllä kiva. Sitten tässä on Öhlinssin sähkösäätöinen alusta, joka puhuu kyllä puolestaan ihan ulkonäönkin takia jo aivan älyttömän upea ja toimii kyllä kuin ajatus. On tosi miellyttävä myös säätää sitä suoraan tosta näytöltä vaan. Valitsee esimerkiksi ajoasetuksen minkä haluu tai sitten säätää napsu kerrallaan. Ihan miten tuntuu. No niin, tässä näkyy nyt tää Ducatin mittaristo. Ja tässä tangossa olevista nappuloista voidaan käydä käytännössä läpi tätä mittaristoa ja tämän ominaisuuksia. Eli nyt me voidaan katsoa vasemmalta tuolla alhaalla. Tossa on reaaliaikainen kulutus ja täällä on asetukset ja pyörän ajetut kilometrit ja trippiä ja niinku keskikulutusta löytyy ja kaiken maailman juttuja. Sitten tästä toisesta namiskasta löytyy se paljon kiinnostavampi osuus. Eli esimerkiksi traction control. Tätä voi säätää 8 portaassa.
tai sen voi laittaa kokonaan pois. Heti siinä perässä on Ducati Wheelie Control, sama juttu. Voi säätää 8 portaassa tai laittaa kokonaan pois. Sitten on Slip Control, Electronic Brake Control ja löytyy ABS ja tässä on esimerkiksi tää sähköinen alusta, se on nyt Dynamicilla. Quick shifteri ylös ja alas. Kaiken maailman jutut mitä voi käytännössä vaan toivoa. Ja sit jos pitää pitkään tätä pohjassa tätä mode-nappulaa, niin pääsee tänne mistä voi valita esim. Ajomoodin suoraan. Ja tosta kun valitsee, niin meni race mode päälle. Eiköhän se olisi semmonen juttu, että höpöttelyt on höpötelty ja lähdetään tossa vähän kokeilemaan, että miltä se tuntuu. Joo, eihän se oo muuta sitten kun kiskotaan vaan hanskat käteen ja lähdetään ajelulle. Täytyy sanoa se nyt vielä tässä vaiheessa, että tää pyörähän on siis mun oma. Ja mä oon nyt ajanut täällä noin 3000 kilsaa, niin tietysti tää nyt ei oo ehkä semmonen niinku ihan tyypillinen mitä jatkossa sitten tulee olemaan ne videot kun mä testaan jonkun muun laitetta. Ja tässä ehkä saattaa olla myös tässä videossa jotain semmoista pientä niinku sellaista mitä mä tiedän tästä pyörästä niinku sen takia että mä oon ajanut täällä paljon, mikä ei vaikka tulisi niinku oikeesti tossa kun mä ajan, niin jos mä höpötän teille jotain semmoista, että joo tää pyörä tuntuu tältä tai tältä, niin se todennäköisesti on vaan sen takia, että mä oon ajanut vähän enemmän kuin eihän mä tietenkin jos mä tässä nyt ajan niinku liikenteen seassa, eihän mä nyt vois sanoa, että joo onpa tosi hyvä viedä kovaa mutkaan tai jotain, kun en mä tässä videolla sellaista voi tehdä. Mut joo, Alastarolla kun oli ajamassa kavereitten kanssa, niin siellä tutustutuu parhaiten tähän pyörään ehdottomasti. Jos teillä sattuu olemaan niinku silleen kyykkyhakusessa tai semmonen kiinnostais, että millainen niinku kyykkypyörä on niinku kadulla, niin tää video voisi olla silleen ihan mielenkiintoinen. Ja tää on niinku tän pyörän näkökulmasta tehty. Tavallaan se, että millainen kyykkypyörä niinku olis. No tietysti tämmönen on niinku mun mielestä yksinkertaisesti vaan ihan liian raju laite kadulle. Että on vähän sama kuin olisi joku 1500 heppainen auto kadulla. Et siinä mielessä niinku, et eihän siinä ole niinku kadulle mitään järkeä. Mutta kyllä sä voit tälläkin niinku nauttia tästä ajamisesta ja käydä välillä heittää niinku ratapäivä. Ja onhan se niinku siis silleen siistiä, että on kunnon ratapyörä vähän niinku kadulla. Tai ainakin ratapyörän tuntune pyörä kadulla. Ja sit kun moni sanoo, että ei 215 heppaa, se on aivan liikaa, että ei sillä tee mitään, niin mä oon eri mieltä. Mä oon eri mieltä. Ei sillä ehkä niinku niin sanotusti lain puitteissa kadulla ajaessa tee mitään. Koska ykkösvaihteellakin pääsee kovempaa kuin mitä koko Suomessa on missä ajaa niinku kadulla. Mut sit taas kuitenkin me tiedetään autoilijat toisemme ja moottoripyöräilijät toisemme silleen, että eihän kukaan osta tällaista pyörää siihen, ettei se koskaan kiihdyttäisi täällä kadulla, että se ajaisi vaan tasaisesti nopeusrajoitusta ja se on ihan itsestään selvää ja ei se ole poliiseillekaan mikään niinku uusi tieto. Ihan varmasti kaikki sen tietää ja sitä vartenhan nämä pyörät on. Mut se vaan sit silleen, että kuinka paljon överi tämmönen on niinku kadulla, niin on ihan helvetin överi, niinku täytyy sanoa. Ja ihan sama pätee kaikkiin kyykkyihin. Tonnisen Bemarin ne tupla-härät ja kaikki tonniset kikserit ja kaikki muut, niin on ne niinku ihan silleen, että ehkä liikaa kadulle. Nää on kyllä siis älyttömän kivoja laitteita ja mun mielestä kadullakin on tosi kiva ajaa, mutta sit tietysti pitää muistaa, että täällä on muita ihmisiä niinku liikenteessä ja kaikkea voi käydä, että tää ei tosiaan ole mikään suljettu alue. Mutta ehkä kyykkypyörän sitten ero niinku muihin pyöriin on se just se ajoasento ja se niinku, että eihän tätä niinku kivaa ajaa matkaa. Et kyllä se on enemmänkin semmonen, että okei sä haluut ajaa, vaikka se on niin silleen kiva. Ei tunnu niin miellyttävältä.
niin just aika raskas käsille. Et varsinkin jos ei purista paljon jaloilla, niin sit saa kyllä nojaa niinku pitää käsillä aika kovaa. Ja se voi käydä aika raskaaksi. Ja jotkut sanoo, että sattuu selkää. Mulla ei koskaan ajaessa satu, mutta välillä niinku ajopäivän jälkeen saattaa olla selkälihakset vähän silleen kipeät. Tonnisia kyykkyjä saa aika järkeviin hintoihin. Ei niinku montaa välttämättä tonnia edes tarvii laittaa. Niin on se niinku ihan eri fiilis ja näin. Ja makeet äänethän niissä kyykyissä yleensä on ja kiihtyvyys ja se mitä voi ajaa mutkaa ja tolleen, niin on se niinku omaa luokkaa. Ja siihenhän ne pyörät on niinku tietysti rakennettukin. Että ehkä sit jos haluaa jotain matkaa, niin matkopyörät sit tai matkaendurat semmoset, vaikka adventurepyörät, niin ne on sit ehkä parempia siihen hommaan taas. Et harvoin niinku yhdestä pyörästä voi saada kaiken. Käydään sitten tätä pyörää vähän niinku enempi läpi silleen. Eli tosiaan tässä on kaiken maailman niinku luistonestot ja ABS ja sähköinen alusta, millä voi säätää niinku kaikkea. Eli toi sähköpuoli on niinku ihan viimeisen päälle käytännössä kaikella tapaa. No sitten kun miettii, että jos tän pyörä ostaa kadulle, tästä on se uuden hinta niinku V4:ssä 35 tonnia, V4:ssä 45 tonnia. Siinä on 10 tonnia ero ihan vaan siksi, että tässä on sähköinen alusta ja kevyemmät paremmat vanteet. Niin sit voi miettiä, että no onko se niinku järkevä laittaa se raha? Hyvin todennäköisesti ei. Ja en mä tiedä, mä en oo ite sen sähköistä alustaa oikeastaan hirveemmin säätänyt. Mä pari kertaa kokeilin eri juttuja. Sitten mä olin silleen, että toi dynamikilla oleva asetus on aika hyvä, eli se on se jäykin, ja mä oon jättänyt sen siihen, mä oon tykännyt siitä. Koska vähän sama oli edellisessä niin kotarissa, mikä mulla oli, kun oppii ajat ja niin tottuu omaan pyörään tietyillä asetuksilla, niin sitä ei jotenkin halua kauheasti muuttaa, koska nyt kun tällä on ajanut samoilla asetuksilla niin paljon, niin tavallaan tietää hyvin, missä vähän niin mennään, että miltä se alusta tuntuu ja mitä se tekee mutkassa ja kaikkea tommosta. Sitten yksi mikä on kyllä oikeesti aika hyvä, on se sutimisen esto kadulla. Koska kun täällä kadulla on kaikkea semmoista yllätystekijää ja aika harvoin niinku renkaat oikeesti on lämpimät, ellei ole niinku ajanut jotain mutkapätkää vähän pitempää niinku kovaa ja tälleen, niin se perä voi yhtäkkiä irrota vaan siihen, että on vähän hiekkaa tai huono asfaltti tai jotain vastaavaa, niin siinä se luistoesto on silleen aika kiva. Se on tosi nopea, että se kyllä aika hyvin pelastaa, jos kyse on siis vaan siitä, että sulla oli vähän liikaa kaasuja ja sit meinaa tulla highsideri, niin siihen se kyllä oikeasti auttaa. Toinen mikä on ihan kiva, niin toi keulimisen esto. Et varsinkin jos on semmonen jätkä, joka ei ole tottunut keulimaan kauheasti, niin se ehkä voi olla ihan hyvä pitää siellä, että se ei anna keulia niin paljon. Niin se tuntuu ehkä turvallisemmalta ajaa, eikä niin käytännössä semmonen hyökkäävän tuntunen se pyörä, kun se ei keuli. Plussia ja miinuksia, semmonen nopea lista, niin miinuksia on se, että tää ajoasento on aika todella syöttö niin sanotusti. Eli tää on niinku semmonen, että tuntuu siltä, että nyt pitää vetää kahvaa auki. Ja sit tässä ei oo vakkari. Eli toisin sanoen sä et voi leputtaa oikeet kättä sillä, että sä pistät vaan vakkarin päälle ja irrotat stongasta, se ei oo mahdollista ja suurimmassa osassa kyykyissä se on. Sitten sen lisäksi tää lämpenee todella paljon kadulla ajaessa, eli jalat on aika kovilla ja näin. Mut noi kaikki on semmosia pyöriä, tai siis semmosia. Mut sitten toisaalta noi kaikki ongelmat on semmosia, mitä mun mielestä voi ihan hyvin hyväksyä, että ne kuuluu tavallaan tähän pyörään, koska mihin sä tarvit radalla vakionopeudensäädintä, et mihinkään. Milloin sä oot radalla paikallaan sieltä jossain liikennevaloissa, että sun jalat palaa? Ei ikinä. Milloin se haittaa, että sulla on syöttöasento? Ei ikinä. Se on pelkästään plussaa, että sulla on tosi hyvä ajoasento niin siihen kovaan ajamiseen. Mutta sit just kadulle tää ei vaan sovellu niin hyvin. Ja se on just se, että kun kaikkea ei voi saada samassa paketissa. Et jos haluat ratapyörän, niin se voi olla mukava. Jos haluat mukavan pyörän, niin se ei ole ratapyörä. Se vähän niin kuin on silleen. Mut sitten jos hakee semmoista ehkä vähän niin kuin joka paikan höylää, semmoista kyykkyä vaikka, että millä voi ajaa vähän matkaa ja
millä voisit vähän käydä radalla ja tiedätkö, semmoista vähän niinku, että sä voit tehdä sillä ihan kaiken ja se tuntuu hyvältä, niin se ei oo tää pyörä. Tai se ei oo tämmönen kyykky. Että tää on niinku silleen, että jos kiinnostaa vaan se mahdollisimman niinku ratanen fiilis ajaessa, mikä mua kiinnosti niinku, niin silloin tää on se pyörä. Ja mä oon ollut tyytyväinen tähän, mutta ihan varmasti vaikka tonninen Bemarin tupla R tai just tonninen Gixxeri tai tonninen CBR tai mikä vaan, niin ihan varmana niinku parempi silleen katukyykky niin sanotusti. Että tää ei oo niinku siihen kyllä se optimaalinen. No joo, sit jos pitäis käydä niinku ne hyvät puolet niinku mun mielestä tästä pyörästä silleen läpi, niin tää on mun mielestä ihan älyttömän hyvä ajaa. Tää on tosi ennalta arvattava. Eli kun sä käännät mutkaa ja tolleen, niin sä aika hyvin niinku tiedät missä se pito menee, missä sä niinku meet. Sitä on helppo siellä mutkassakin vielä niinku vaikka kanttaa kovaa, niin sitä on helppo siellä käsitellä. Ja se on tavallaan se ei tunnu semmoselta, tää ei tunnu yhtään niinku vaikealta pyörältä ajaa. Ei siinä päivänäkään kun mä niinku ostin tän, tää tuntuu aika helpolta pyörältä. Tää toimii kuin ajatus. Ja just se säädettävyys on niinku aivan viimeisen päälle. Ulkonäkö, se on mun mielestä tässä pyörässä niinku aivan viimeisen päälle. Mun mielestä nämä Ducatin Panicadet on niinku aika lailla kauneimmat kyykyt tällä hetkellä. Nää kuulostaa sika hyvältä. Mulla nyt on vakioputki, mutta kyllä se kuulostaa täydesvedossa ihan hyvältä silti. Siitä mä tykkään kans tosi paljon tässä pyörässä, kun tää on just niin älyttömän ratanen. Niin toi ohjaus on niinku tosi terävä ja semmonen tosi niinku nopea. Et käytännössä kun sä haluut tästä kääntää vähän, niin sä vaan vähän käännät, niin saat saman tien ihan just niinku sä haluut. Tosi niinku helppo ajaa. Sit kans toi shifteri toimii aivan viimeisen päälle. No niin, nyt mä luulen, että aletaan olemaan suunnilleen siinä pisteessä, että tää video voitaisiin lyödä pakettiin ja mä lisään tähän loppuun niinku vielä sellaisen taulukon, minkä mukaan vähän niinku on arvosteltu, että millainen tää mun mielestä on. Siinä on erilaisia sitten semmosia, että vaikka ajoasento ja fiilis ja kaikki tommonen, niin mä tuun jatkossakin tekee sit kun mä koeajan eri laitteita, niin aina laittaa ton taulukon tohon, niin voi silleen vähän vertailla, että mitä mä oon ollut mieltä vaikka tosta verrattuna tähän ja sillä vissiin. Mut joo, kiitos hei paljon ja palataan taas seuraavassa videossa asiaan. Jos haluatte jatkossa nähdä näitä lisää, niin muistakaa tilaa kanava ja kiitos paljon. Moi!